No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin taas jatkaa tätä mielikuvitusvlogaamista. Ja tosiaan näitä ideana on se, että mä oon täällä mun kotiseudullani haahuilemassa tälleen öisin. Ja sit mä kerron tämmösiä tarinoita siitä, mitä mä näen. Ja tällä hetkellä on vähän tämmönen kostee sää. Että täällä on satanut jonkun verran vettä, mut nyt ei sada. Ja käytännössä vuoden aika alkaa olla sellainen, että toisin kuin tossa kesällä, jolloin yöt oli tosi niin kuin ensinnäkin lämpimiä ja sitten sen lisäksi yöt oli lämpimiä, niin sen lisäksi ne oli aika valoisia. Niin tällä hetkellä esimerkiksi niin täällä ei ole enää silleen niin kuin, ei ole mitään niin kuin aurinkoa sinänsä, että nyt on periaatteessa, jos miettii niin kuin yön, jos elää vaan öisin, niin nyt alkaa olla jo aika samanlainen niin kuin tavallaan vuoden aika kuin syksyisin. Mutta se ero, mikä tässä vuoden ajassa sinänsä on verrattuna syksyyn, niin on se, että tässä vuoden ajassa vielä niin ei näy niin kuin tavallaan tähdet hyvin usein niin kuin samalla tapaa kuin tavallaan syksyllä. Et jos mietitte semmoista niin kuin tähtiä, niin jos tykkäätte niin kuin tähtiä niin kuin tavallaan katsomisesta, niin tietenkin kaikista paras vuoden aika on niin kuin syksyisin käytännössä siihen. Ja mä oon ajatellut, että mä aion kertoa teille syksyllä semmosia niin kuin science fiction tarinoita ehkä sitten tälleen, kun mä teen tätä ja mä yritän saada itselleni vähän parempaa vaatetusta tähän. Mä oon niinku just huomannut kaikenlaisia tämmösiä juttuja tässä, just esimerkiksi sen, että kun mulla on semmonen yksi tietynlainen takki, niin se takki oli sellainen, että se kahisi ihan helvetisti siihen mikrofoniin, niin mä tajusin, että sen takinkin pitäisi olla sellainen, josta ei lähtisi mitään tavallaan ääntä. Ja tänään ostin uudet kengät, semmoset, jotka on varmaankin tosi hiljaiset myös, että mut silleen. Mut joka tapauksessa nää nyt oli tämmösiä pohdintoja siihen, että mitä tää on oikeastaan tää, mitä mä tässä teen, mutta joka tapauksessa esimerkiksi tuossa mun oikealla puolella on tämmönen katuvalo, mä oon nyt menossa tämmösen jalkakäytävän yli tässä, ja tässä on tämmönen tavallaan katuvalo, ja mä niinku tavallaan pystyisi tunnistamaan sen saman, että nyt alkaa niinku periaatteessa nämä kaikki, tää kaikki valaistus, niin alkaa olla hyvin samanlainen periaatteessa kuin niinku tavallaan syksyllä. Mut joo, tuolta äsken niin käveli tuohon mun viereen niin tai tuolta niinku tavallaan otti, niinku juoksu jalkaa semmoinen tavallaan ihminen, mutta se on siitä mielenkiintoinen ihminen, se kävelee tuossa mun vieressä tällä hetkellä, että se on periaatteessa puoliksi, niin se on niinku perhonen, tai silleen, että se on perhosen tavallaan niinku siivet. Mä en tiedä, että mitä se oikeastaan niinku haluaa, mutta voisin kysyä sieltä, no siis tommonen ehkä joku, sanotaan, että toi on ehkä joku 30-vuotias niinku tavallaan mies ja se on niinku, no sillä on tommoset perhosen siivet ja mistä sä oot oikein tavallaan tullut? Sanoo, että se on tullut tavallaan tuolta niinku neljänneltä astraalitasolta. Okei, neljänneltä astraalitasolta. No mihin se on sitten tavallaan niinku menossa? Sanoo, että se on menossa noitakouluun. Noitakouluun minkä takia? No se haluaa saada tässä maailmassa aikaiseksi jotain muutoksia. No minkälaisia muutoksia sä haluaisit saada tässä maailmassa sitten tavallaan niin kuin aikaiseksi? Se, että ihmiset osaisi lentää. No just näin. Tosi mielenkiintoista. No missä se on se tavallaan se noitakoulu sitten? Sä sanoit, että se on ihan tässä lähellä. Okei. Se on ihan tässä lähellä. Aika jännä juttu. Nyt se lähti lentää tuonne tavallaan taivaalle. Tuo se menee nyt sitten.
Mutta joo, tosiaan aina välillä käy tämmöisiä pieniä encountereita tässä just niinku kun kävelee tälle. Mutta joo, tosiaan nyt tuolta lentää tuolta taivaalta, ja se ei lennä, se vähän niinku laskeutuu mua päin semmosella vähän niinku semmosella vanhan niinku tyyppisellä semmosella päivänvarjolla, jota on aikaisemmin ollut, niin tuolta laskeutuu semmosella punaisella päivänvarjolla tuolta taivaasta. Se käyttää sitä vähän niinku laskuvarjona, niin semmonen niinku semmonen buddhalainen semmonen munkki laskeutuu tuolta. Onko sillä mulle jotain tavallaan sanottavaa? Nyt se tömähti tuohon mun eteen, niin mistä sä oot sitten tullut? Sä sanoit, että se on tullut Buddha taivaasta. Okei, se on tullut Buddha taivaasta. No, osaat sanoa se, että Buddha taivaasta jotain, että minkälaista siellä nyt sit tavallaan niin kuin on Buddha taivaassa? No siis se sanoo sille, että siellä on semmosia, että siellä niinku se kaikki sen niinku se tavallaan, että siellä on tämmösen niinku semmosen niinku askeettisen niinku elämäntavan niinku se palkka niinku odottaa siellä Buddha taivaassa. Joo, tosi mielenkiintoista. Tuossa oli äsken semmonen tyyppi, joka sanoi, että se oli menossa noita kouluun, mutta sä oot ilmeisesti sit niinku jo kuollut. Joo, se sanoi, että se on jo kuollut. No se on tosi mielenkiintoista, että tulit kuitenkin vierailemaan tähän episodiin tuossa tavallaan päivävarjon kanssa. Mä oon nähnyt sut ennenkin tuossa päivävarjon kanssa täällä haahuilemassa, mutta mikä on oikeastaan tän sun niin kuin ilmaantumisen tavallaan niin kuin tarkoitus. Niin, eli sä tulit kertomaan mulle nirvanasta. Sä sanoit, että se oikea juttu, että minkä takia se laskeutui tuolta Buddha-taivaasta, niin on se, että se on lähettämässä sieltä Buddha-taivaasta mun mieleen tällaisen niin kuin niinku elokuvan, joka tai niinku näyttää sen mulle niinku tämmösen kosmisen tällaisen niinku kolmannen silmän kautta mulle, ja mun pitää olla sit niinku tavallaan vastaanottamassa sitä elokuvaa. Okei, ja sitten se sanoo, että sit mun pitää yrittää niinku tavallaan käsikirjoittaa se elokuva jotenkin siitä, että mitä ne näyttää mulle. Okei. No mihin tämä elokuva sitten niinku tavallaan niinku sijoittuu, että silleen. Se sanoo, että se sijoittuu niinku Lhasaan, ja sitten sitten Buddha taivaaseen, ja sitten kans tonne johonkin. Okei, elikkä siis se sijoittuu kaikkiin näihin eri buddhalaisiin maihin. Ja sitten Buddha taivaaseen. Okei. Eli sä haluut lähettämässä mulle tämmösiä niinku visioita sieltä Buddha taivaasta sitten käsin. Sanoit, että kaikki buddhalaiset munkit toimii sit sellaisena niinku vähän niinku semmosen signaalivahvistimena, että kun ne lähettää niinku tuon elokuvan sit mun mieleen suoraan, tai mikä se sit onkaan. Miksikö te oikeastaan tavallaan kutsutte sitä? Se on sellainen mielikuva. Okei. Se on mielikuva. Se ei ole elokuva, se on mielikuva. Aika hyvä. Tosi kiva, että tulit ilmoittamaan tästä mulle. Tuleeko tästä niinku seuraamaan mitä, että onko se niinku mun kohtalossa, että tää elokuva sit niinku onnistuisi tai jotain. Mä sanoin, että ei ole silleen mitään semmoista kohtaloa, mikä voisi niinku tavallaan tapahtua, mutta se on kuitenkin mun niinku
mun päämäärä on niinku tavallaan tehdä se ja silleen, mutta ei ole mitään kohtaloa, joka automaattisesti tekisi sen, että se tapahtuisi siis siinä mielessä, että mä voisin vaan niin kuin olla tekemättä sitä ja se tapahtuisi silti. Okei, eli toi, käsittääkseni toi, mitä sä äsken sanoit, niin se tarkoittaa myös sitä, että kenenkään kohtalon ei ole niin kuin tavallaan valaistua, että se ei niin kuin tavallaan tapahdu itsestään. Joo, se on just sanoa, että se on just niin, eikä Buddha tai vaan tavallaan ole kenenkään kohtalo päästä, että se ei tavallaan tapahdu vaan itsestään. No niin, nyt se käänsi sen päivänvarjon toisinpäin ja sit siitä lähti siitä päivänvarjosta sellaiset semmoset raketit ja sit se ampas tuonne taivaalle sitten. Tosi mielenkiintoista, elikkä tommonen buddhalainen munkki tuli äsken niin kuin antamaan mulle tämmöisen pienen tehtävän, että mun pitää olla vastaanottamassa tämmöisiä niin kuin visioita tuolta buddha-taivaasta ja sitten mun pitää käsikirjoittaa niistä tämmöinen niin kuin elokuva tai mikä lieneekään sit ihmisille. Tämmöisiä nyt ihan joka ilta kävely sinänsä saa tämmöisiä tehtäviä, mutta tänään kävi tälleen. Mut joo, tosiaan nyt kun mä kävelen tässä, niin tässä on just niinku tämmösiä katuvaloja. Mun mielestä olisi tosi mielenkiintoista, että miten niinku näitte katuvalojen väri on esimerkiksi tosi vaikea niinku tavallaan määritellä. Ja just mielenkiintoista on se, että miten saatanan pimeä tää niinku kausi alkaa nyt taas olemaan, että syksyllä ei ole ikinä tavallaan näin pimeätä, että syksyllä on se, että ne valot, mitä on, niin ne tavallaan silleen, miten se voisi kuvailla, että ne valot tavallaan niinku kimpoilee niinku ympäriinsä hirveästi syksysi. Sen takia, koska niiden puissa olevien niinku lehtien väri on sellainen, että se jotenkin pimeässä, niin heijastaa valo eri tavalla ehkä. Ja sit kun on niitä tähtiä ja sille, nyt on kas toi kuu, niin on kas taas hävinnyt tuolta taivaalta. No ei se nyt ole mihinkään tietystikään mennyt, mutta se varmaan se buddhalainen munkki esittäisi tässä jonkun semmosen metaforan, että se on se taivas, on vähän samalla niin kuin se on sun mieli, että siellä on niitä ajatuksia ja sitten se kuu, mutta ei se hävii sieltä kuitenkaan mihinkään. Mut joo, niin tää on siinä mielessä just mielenkiintoinen seasoni, että tää valo, mitä täällä on, niin on tosi semmoista niinku semmoista, kun se tulee yhdestä kohtaa, niin se ei tavallaan jatka matkaansa silleen. Että ei ole niinku semmoista tavallaan semmoista niinku tästä saada semmoista tavallaan semmoista peilivaikutusta niinku niin paljon kuin sit taas syksysi. Että se on se, miksi mä ajattelen, että syksyllä on niinku öisin, niin on periaatteessa enemmän valoa niinku kuin ehkä kesäsin. Se vaan on erilaista. Se tulee niin monesta suunnasta sitten ja et silleen. Mut joo, tällä kertaa mä tein tämmösen vähän erilaisen tästä. Mä kerroin vähän jo siitä, mitä mä näen tässä kanssa. Mut syksyllä mä aion tehdä teille näitä videoita just silleen, että mä yritän saada itselleni vähän paremmat vaatteet tähän. Mä oon nyt joutunut käyttämään vähän mitä sattuu sinänsä, kun mä oon joutunut just miettimään näitä häiriöääniä tässä taustalla ja mä yritän saada vähän paremmat vaatteet tähän ja sitten katsotaan, että mitä siitä seuraa. Mun pitää aina vähän levätä näiden sessioiden välillä. Yleensä mä oon todennut, että mä pystyn 5 tarinaa suunnilleen kertoon teille yössä.
jos mä lähden niinku kävelee joku 20 kilsaa, mut sit mun yleensä pitää ottaa yksi päivä tai kaksi päivää sit lepoa sen jälkeen ihan vaan sen takia, kun polvet kipeytyy niin pahasti, mut joo. Ja näiden videoiden idea on tosiaan se, että te voitte kuunnella näitä, jos te olette vaikka kävelemässä tai pyöräilemässä tai jotain sellaista. Ja näissä on erilaisia tempoja ja kai semmoista. Mutta esimerkiksi tässä kohtaa, kun mä kävelen tässä niin vähän niin kuin ylämäkeen, niin tästä katulamppu paistaa tommoseen. En tiedä, mikä puu toi on. Onko toi koivu? Mutta joka tapauksessa paistaa tolleen mielenkiintoisesti just noihin oksiin. Ja just tuossa yksi päivä sain semmoisen valokuvan just tollasesta skenestä, missä niinku, se näytti melkein siltä, kun olisi ollut päivä, kun otti vaan siitä yhdestä kohtaa sen niinku tavallaan kuvan. Et periaatteessahan yö ja päivä on vaan semmosia tavallaan semmosia tietynlaisia niinku illuusioita siinä mielessä, että vois ajatella, että tää meidän planeettakin, niin sekin on vaan semmonen tietynlainen joku puska, johon paistaa jotain valoa jostain, ja sit se niinku tuo se illuusio, että olisi niinku tavallaan joku päivä tai yö, mut sit jos katsoo sitä silleen kosmisesti tavallaan niinku Buddha taivaasta käsin, niin sitten se ei oo yhtään silleen. Et sekin vaatii just sen, että sä oot vaan yhdessä paikassa aina. Nää on näitä rajallisuuden ja rajattomuuden kysymyksiä sinänsä. Mut joo, eiköhän tää ollut tää äänivlogi tai mielikuvitusvlogi tässä. Tää oli vähän tämmönen. Toivottavasti tykkäsitte, ja tässä mä briefasin teille vähän tätä projektia kans ja silleen. Mut meikällä on just tänään esimerkiksi polvet niin paskana, kun mä pari päivää sitten sen just 25 kilsaa mä kävelin ja kerroin niitä vittu storeja, niin tänään mä ajattelen, että mä en tee näitä enempää, vaan mä käyn ottaa ehkä vähän näitä kuvia tästä ympäristöstä, että mä saan tehtyä niitä thumbnaileja kanssa näihin videoihin ja silleen. Kiitos, että tulitte katsomaan tätäkin.